Ja käy. Hei, elikäs tässä me tosiaan ollaan. Elikäs mä olen Heidi ja tässä on mieheni Kristo. Toksista. Please, valitkaa meidät. Me haluttais tosi kovasti olla Voguenin uusi mainosperhe. Tosi kovasti! Se on juurikin näin. Se on Vogen. Mä vihaan noiden renkutusta. Joo, no mut se nyt on oltava aina noiden lopussa. Ja logo yläkulmassa. Se on Vogen. Okei, hei jes. Kimppakyyti karaoke! Kaikki mukaan! Se on juurikin näin, se on Vogens! Se on juurikin näin. Se on Vogen. Mä oon tosiaan lääkäri. Mä haluaisin vaan kertoa. Se on tosi tärkeä työ. Se on Vogen. Tänään mä otin herkullista Vogenia töihin eväksi. Voi sanoa, että tää on parasta, mitä mun suulle on ikinä tapahtunut. Okei, tää mun tihottuma. Se on juurikin näin. Se on Vogen. Se on Vogen. Sanopas Linnea tonne kameralle, että Vogens on herkullinen leipäbrändi ja että se on leivottu juureen ja on herkullinen juuri siksi. Se on juurikin näin. Se on Vogen. Sulla on semmoista. Se on Vogen. Tänään mä, elikkäs Heidi Linnea Steenborg Virtanen, teen ennätyskorkean Vogen leivän. Lol, eli leipä on loppu. Se on juurikin näin. Se on Vogen. Keksin ton itse. Se on Vogen. Vogen. Paras välipala auttaa jaksamaan. Meidän perheessä Vogenin leivät maistuu ihan kaikille. Vogen oivallus on leivottu herkulliseen taikinajuureen. Hei! Ei! Mä oon niin väsynyt. Mä en lisäksi tehdä sitä meidän TikTok-tanssia enää tähän. Se on juurikin näin. Se on Vogen. Just brought a new Harley 'cause I'm big time. And the girl still. Se on Vogen. Väärin syöty. Sulta tipu muna, ei sä tipu muna. No ehkä mä en ole mikään mainossyöjä. Se on juurikin näin. Se on Vogen. Se on Vogen.